nyt mä teen kumpi todennäköisemmin videon mun kaksoissiskon Alman kanssa. Joten mennään videoon. Mä vaikka voin sanoa ensin tän. Kumpi menisi todennäköisemmin maailman hurjimpaan vuoristorataan? Ehkä Alma kuitenkin menis. Se tykkää enemmän vuoristoradoista kuin mä. Kyllä mäkin silleen tykkään ja uskallan mennä, mutta Alma ehkä vähän enemmän kuin me. Kummasta todennäköisemmin tulisi lentoimäntä tai kapteeni? Kyllä musta tulisi. Mä oon joskus haaveillut, että mä olisin lentoemäntä, mutta ei Alma. Ei, mä en sietäisi mitään laskuja ja niin. Kumpi söisi todennäköisemmin joka päivää mäkissä tai hesessä? Tää on pahaa. En mä tiedä. En mä silleen joka päivä söisi, mutta ei kyllä söisi Almakaan. No jos toinen minä. Mä söisin kananoketta ja salaattia. Kumpi laskisi ennemmin maailman hurjimmasta vesiuimasta? Alma. Alma tykkää paljon enemmän vesiulkomeista kuin minä. Joo, se on vaan fakta. Kumpi pystyisi syömään kilon karkkia tunnissa? Alma. Siis mä en oo niin kauhea karkkihirmu kuin Alma. Alma kyllä pystyisi siihen aika helposti. Joo, mutta ennemmin mä söisin kyllä pussillisen sipsiä, mutta Joo, Alma pystyisi. Kumpi ennemmin voisi ottaa lemmikiksi käärmeen? Minä. Mä oon joskus haaveillut kaikki kameleontteja ja solotteita, joten mikä ettei käärmekin sitten. Mä en mielelläni koske mihinkään matoonkaan. Joo, se on se minä joka. Jos toinen ajaisi joskus autolla kolarin, niin kumpi se todennäköisemmin olisi, joka sen kolarin ajaisi? Selkeästi Se olisi Alma, ihan varmasti. Koska Alma on paljon söhelempi liikenteessä kuin mä. Siis toi on ajanut joskus mönkijällä ojaa ja kaikkea eteen. Mulla riittäisi maltti. Joo. No, kumpi söisi kurvollisen marjarahkaa? Marirahkaa. Niin. Alma. Alma rakastaa marirahkaa. Mä söisin sitä niin paljon. Joo. Kumpi todennäköisemmin ryöstäisi tai varastaisi kaupasta jotain? Tää on paha oikeasti, koska ei kumpikaan meistä ei kumpikaan meillä on niin sellainen kuitenkin huono omatunto, että mä en pysty mutta jos jompikumpi, niin minä. Mä pystyisin pihistämään kyllä irtokarkeista jonkun karkin, mutta ei se nyt niin paha ois. Kyllä mä siitä selviäisin. Joo, mutta kumpikaan meistä ryhtyy varkaaksi tässä, mutta kumpi voisi osallistua johonkin laulukilpailuun? Laulukilpailuun. Minä. Mulla on ihan hirveä laulu. Mä laulan paljon mielemminkin mä laulan suihkussakin joskus. Mä en laula. Joten se olisin minä aika paljon todennäköisemmin. Joo, tässä oli sitten kaikki tältä erää. Joo. Ja laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte, ja laittakaa kommentteihin, mitä piditte näistä videoista tai tästä videosta. Ja laittakaa jotain videoehdotuksia, jos haluatte, että mä teen Alman kanssa jotain videoita tai muitakin videoehdotuksia, mitä voitaisiin tehdä. Ja voisin tehdä. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!